Te tulette Tarinasta Siilinjärveltä. Kuopiosta. Kertokaa vähän itsestänne, ketä te ootte? No, mä oon Lauri Ruuska, siilinjärveläinen ja 18-vuotias. Tarinan golfin edustaja, tasoitus on plus 0,8 ja golfia pannut nyt 10 vuotta. Ja Koivisto Janne Kuopiosta 18V tasoituksella 0 lukiota käyvä. Te olette olleet 4 kuukautta nyt täällä Espanjassa opiskelemassa ja harjoittelemassa. Kertokaa vähän millainen paikka tää Fuengirola on, jossa te asuu. Fuengirola on kyllä huippupaikka, että tosiaan suomalaisessa koulussa ollaan. Se on siinä meidän kämpästä 600 metriä lyhyt kävelymatka. Ja mukava semmonen suomalainen paikka, että aika paljon suomalaisia, mitä siellä on 3500 suomalaista ja eläkeläisiä tosiaan pääosin. Sitten nuoria jonkun verran ja paljon suomalaisia toimintoja. Löytyy suomalaisia ravintoloita paljon ja muutama suomalainen kauppa ja Central Finlandia, josta löytyy parturia ja muuta suomalaista. Hyvä paikka. Kaikkea peruspalvelua saa suomen kielellä. Kertokaa vähän teidän päivärutiineista. Aamukouluun herätys ja mikä pari tuntia siellä aina vierähtää, joillain vähän enemmän. Ja sitten siinä niin mitenkä aikataulut menee, että joko hoitaa siinä, kerkee fysiikkapuolen hoitaa tai sitten lähtee suoraan kentälle, mutta viimeistään iltaisista tulee aina se, että fysiikka tulee joka tapauksessa hoidettua aina. Jonkin sortin fysiikka päivisin. Te olette myös kilpailleet täällä. Kertokaa minkälaisia kilpailuja täällä on ollut tarjolla. Kekkotorilla on palattu, eli tämmönen Espanjan Andalusian, eli tämä etelärannikko-osio on tämmönen ammattilaistouri, missä pelaa paljon paikallisia ja brittejä ja sitten pohjoismaalaisia jonkun verran. Siellä on kovatasoisia kavereita, pelaa ihan ammattilaisia. Euroopan torjuntakin muutama pelaaja siellä pelaa silloin tällöin. Ja siellä pelataan muutama kisa tässä kevään aikana. Nyt ollaan pelattu 3 kisaa ja kehittyvällä menestyksellä, että paranee koko ajan, että viime kisassa jos meillä meni sijoitukset. Tää oli ensimmäinen amatööri ja minä ikuinen kakko. Ja koko kisassa oli minä 8 ja Janne oli 13 ja Mikko oli siinä 17 paikkeilla. Ja sen lisäksi sitten pelattu näitä suomalaisten omia kisoja täällä. Vaalikkosen viikkokisoja tosiaan. Ja Janne oli pelaamassa, mikä se kenttä oli? Valleramon vieressä Almeenaarissa. Mites siellä kisassa meni? No, ihan ok. Paras scratchi tietenkin kotiin. Millaisilla mietteillä tulevaan kilpakesään Suomessa? No, tällä hetkellä ihan yllättävän hyvillä, että treenaaminen on ihan aikataulussa ja koko ajan paranee hirveätä kyytiä omaa tekeminen. Minulla ainakin. Tosiaan joo, samoja mietteitä, että hyvin on treenattu tässä ja uusia asioita Tapsan valmennuksessa tullut tässä ja Finnish Touria palataan pääosin ensi kesänä jonkun verran juniorikisoja FIT:tä ja sitten todennäköisesti ei vielä mitään ulkomaankisoja tuu meille sitten toivottavasti tulevaisuudessa. Te olette harjoitelleet täällä Laurossa. Kertokaa vähän minkälainen paikka tää on. No aloitettiin tätä Tapsan kauttahan me tänne tultiin pelaamaan. Todella edullisesti saadaan pelata. Ja treeniympäristöthän täällä on hyvässä kunnossa. Ja se on se 3-9, kun täällä on, niin me päästään suurin piirtein aina pelaamaan kun halutaan. Että ei tarvii niinku venäillä mitään muita ryhmiä. Oikeastaan koskaan. Pari kertaa ainoastaan. Kyllä, sitten täällä on paljon suomalaisia muitakin junioreita, varsinkin keväällä, että aina niin löytyy joku haaste ja pääsee pelaamaan suomalaisten kanssa. Ja mukava tämmöinen yhteisönkin täällä, että paljon muitakin junioreita harjoittelemassa muuta maailmaa. Tuossa on tanskalainen joukkue tällä hetkellä treenaamassa ja saksalaisia vastaan pelattiin tuossa pari viikkoa sitten reikäpelimatsi ja voitettiin se. Ja täällä on positiivinen ilmapiiri. Hyvä paikka.
Hyvä, kiitoksia. Tää kiroiles kuvaa. Ei se pysy. Sitä äänet pois.